Tänään onkin näköjään Tokmanilla niin nämä omat roskikset täynnä, että tätä on kuulkaa tätä karkkia täällä ihan täys ämpärillinä. Tämmöstä Tokmanin rekkamees karkkia täällä näin. Otanpas karkit kauteen. Onko siellä meillä sipsiä? Sipsejä kuulkaa on täällä. Täällä myös. Mahtuuko ne tänne samaan kassiin kaades nämä kaikki sipsit ja karkit? Nehän yrittää ihan selkeästi mut tapattaa kaiken näköisellä epäterveellisellä mömmöllä näköjään. Jos eivät pääse muuten eroon, niin sitten tällä tavalla. Tää menee kyllä salaatin kanssa ihmeen hyvin nää kokteilla. Tappelisipsit. En tiedä mihin noita karkkeja dunkkaan. Onhan mulla semmonen salainen tila kyllä. On siellä jotain muutakin. Täytyy ottaa kahvilaatikko käyttöön. Kahvilaatikko pitää ottaa käyttöön. Mitäs sieltä löytyy vielä? Mitä nää on jäässä? Punaviinikastikkeita löytyy kuulkaa sieltä. Ihan jäässä on, että ne on siellä jonkin aikaa ollut. Täysnäinen paketti. Tuli jotain kassi täyteen näitä taffeesipsejä. Nyt täytyy käydä hakemaan Mr. Tokmanilta täältä laatikkoja. Oi, siellähän onkin laatikoita. Tuossa onkin hyvät kahvat, mistä voi kantaa. Yllättäis vaan. Onneksi tuossa on tuommoinen harja. Ei siinä olekaan hyvä kantaa. Tuossa se on noin avoin. Toi on turhan iso. No, kyllä tästä löytyy joku laatikko, millä kannella kaikki nuo herkulliset sipsit. Oi, nyt tästä tippuu jo pois. On taas viikon lopuksi vähän sitten herkkuja. Ei oo oikein. Toi on oikein tommonen sipsilaatikkokin, että siinähän ne on tänne kannettukin nämä sipsit. Mikähän niissä on päivämäärä sitten? Kylvähän tässä on kyllä kantaa. Kaksi kahvaa. Onks nää kauhean vanhoja? Valmistettu Suomessa. 30. Onhan ne mennyt vanhaksi joo. Eiköhän ne ole vielä ihan hyvää sipsiä syötäväksi. Ainakin roskisdyykkaajalle. Melkein täyslaatikollinen sipsiä. Ja täytyy tonne laittaa noin punaviinikastikkeet sitten tonne muovipussiin. Joo, kiitoksia Mr. Tokmanille vaan tästäkin tarjouksesta. Kyllähän meille kelpaa, mutta olisi kiva nähdä sitten, mitenkä paljon tuolla on noissa lukituissa roskiksissa, kun ne ei enää mahdu sinne tuotteet. Että pitää laittaa tuohon biojätteeseen. Meitähän se kyllä ilostuttaa, kun näin helposti saa näitä elintarvikkeita, josta on vielä kova pula tänä päivänä, kun elintarvikkeiden hinnat on noussut. Joo, nyt meillä on laatikollinen taffeesipsejä ja viedään toi laatikkokin tonne. Hunajan kävin tuosta kaupasta ostamassa. Se ei ole Mr. Tokmanin lahjoituksia. Ja toi löytyi sitten tuosta asemakadulta. Joo. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin sipsien kanssa.